Otetaanko tähän nyt ensimmäinen tämmöinen keskustelu tai kommentointimahdollisuus. Ja kun mä itse kuuntelin tätä, niin mä olisin teidän kanssa ihan samaa mieltä siitä, että tämä on myöskin niin kuin hirveän hyvä tilaisuus nytten niin kuin yhdessä luoda niitä käytäntöjä, jotka olisi sitten aika samankaltaiset läpi Suomen. Ja toivottavasti me onnistutaan siinä, että arvaan, että joidenkin asioiden kohdalla aika nopeasti tulee haasteita ja ne voi olla niitä samoja asioita, jotka oli jo siinä lain valmisteluyhteydessä sellaisia, joista oltiin eri mieltä, mutta yritetään nyt niin hyvin kuin mahdollista. Ja yksi sellainen asia, mistä varmaan puhutaan, on se, että millä porukalla ja miten näitä yhteisiä linjoja tehdään, että tarvitaanko me tämän lisäksi jatkokokouksia vai pitäisikö näitä jotenkin jonkun olemassa olevan elimen kautta käsitellä, jolloin tulee mieleen esimerkiksi tuberkuloosin asiantuntijaryhmät tai meillä on uusi seksi- ja veritteitse tarttuvien tautien asiantuntijaryhmä. Meillä on kansallinen rokotusasiantuntijaryhmä, meillä on tartuntatautien neuvottelukunta, että missä määrin näitä niin kuin yhteisiä linjauksia käsitellään siellä ja missä määrin sitten vaikkapa niin, että joku pieni porukka miettii ja sitten kierrättää ja se on tällainen epävirallisempi menettelytapa. Mutta tällä johdannolla niin kommentteja pyytäisin. Kiitos. Mä en tiedä, onko viisasta mun sanoa ensiksi, että jos jollakin muulla on sanottavaa ennen mua, niin se olisi varmaan parempi. Että onko nyt tässä ja nyt heti. Mutta jos ei ole, niin mä sanoisin ihan parista asiasta, että jos me mennään ihan normaalien pelisääntöjen mukaan, niin kuin tähän asti sitten pelisääntöjen mukaan, niin minusta olisi hyvin luontevaa, että ja semmoisen toimintatapojen mukaan, että siis pieni porukka valmistelee ohjeita, mutta ne käydään läpi kaikissa näissä asiantuntijaryhmissä, mitä meillä on olemassa niin kuin asiakohtaisesti. Ja tartuntatautien neuvottelukuntaa uutta ei ole virallisesti nimetty, koska odotettiin näiden asetusten, tai siis tämän lain ja asetusten voimaantulot. Ja on kuitenkin kyselty jo alustavasti plus saatu jo viime vuoden puolella niin sitten tietyistä organisaatioista ehdotukset nimiksi, ketä sinne tulisi. Nyt vaan niin kuin väännetään kättä STM-hallinnon kanssa siitä, että kuinka iso porukka se saa olla, koska tiedän, että on tullut hyvin monesta talosta on sellainen toive tullut, että ne jäsenet ja varajäsenet olisivat samasta organisaatiosta ja viime kierroksella ne ei olleet ihan siitä syystä, että meillä oli hyvin tiukka raja sille, että kuinka paljon sinne sai ihmisiä ottaa. Ja me haluttiin kuitenkin siitä alueellisesti mahdollisimman kattava ja asiantuntijuuden puolesta mahdollisimman kattava siitä porukasta. Mutta kun ei ollut lupa ottaa kahta ihmistä samasta organisaatiosta periaatteessa niin, että on jäsen ja varajäsen, ei kerta kaikkiaan ollut lupaa. Ja nyt toivotaan, että olisi pikkusen enempi joustoa, mutta se on vielä auki. Eli porukan koko ja koostumus riippuu nyt siitä. Mutta kuitenkin toivoisin, että meillä kuukauden päästä niin kuin sellainen on, jolloin niin kuin olisi ihan luontevaa, että jos on valmisteltu ohjeistusta, niin tartuntatautien neuvottelukunta, joka on kuitenkin valtioneuvoston asettama ja jonka tehtävänä on toimia STM:n ja STM:n hallinnonalan neuvoa antavana asiantuntijaelimenä, niin se ottaisi kantaa näihin. Mutta se ei tietenkään saa olla mikään hidaste, että niin kuin asioita käsitellään jossakin elimissä. Että tietysti hirveän hyvä, jos ne niin kuin menee eteenpäin yhteisymmärryksessä niin paljon kuin mahdollista ja kansallisten linjausten mukaisesti, koska kuitenkin on tavoite edelleen maakuntauudistuksesta huolimatta, niin että olisi yhtenäinen linja siitä, miten kansalaiset saa palveluita ja minkälaisia oikeuksia ja velvollisuuksia Suomessa on ylipäätään kaikilla. No sitten ihan noista teidän puheenvuorosta oli tosi kiva kuulla sekä Askon että Pekan dioista. En tiedä, ehkä Taneli kommentoit varmaan sitä 48 pykälää vielä tarkemminkin, mutta se kryptinen viimeinen momentti, josta Asko sanoit, että on jäänyt vähän auki, jota Pekka pikkusen enemmän avasit ja totesit, että se on hallinnon ja työterveyshuollon pohdittava, niin se on nimenomaan meidänkin päässä ollut ajateltu, että se on hallinnon ja työterveyshuollon pohdittava, koska se hiottiin siis 1,5 vuoden neuvottelujen jälkeen yhdessä työmarkkinaosapuolien kanssa, että siinä viitataan
hyvin lakonisesti vaan olemassa olevaan työelämän lainsäädäntöön. Eli tämä tartuntatautilaki ei anna kellekään yhtä enempää eikä vähempää oikeuksia kuin mikään muukaan työelämää säätelevä laki. Työnantajalla ei ole oikeutta tietää terveydentilasta sen enempää kuin nykyisinkään. Toisaalta työnantajalla on oikeus määrittää, kuka tekee töitä missäkin, niin kuin tähänkin saakka. Et se on niinku just tasan tarkkaan niinku muutkin pelisäännöt työelämässä, ei yhtään enempää eikä vähempää. Ja se on hyväksytetty niinku eri osapuolilla, se sananvuoto, mikä siinä on. Tartuntatautilaki ei ole kenellekään irtisanomisen peruste, mutta että nämä muut pelisäännöt, mitä yhteiskunnassa on, niin ne pätee siinä kohtaa. Sitten tuo mielenkiintoinen tuo sairaanhoitopiiri, kunta, yleislääkäri, eksotemalli, tästä tullaan varmaan keskustelemaan vielä. Samaten tuo, että Kela ei ole lukenut tarkkaan sitä lakia, sanoo Pekka. Me ollaan Kelan kanssa käyty just neuvottelua, täytyy varmaan tarkistaa, mitä verkkosivuilla eri taloilla nyt tällä hetkellä on. Viimeksi tänään on meidän yksi juristi vakuutusosastolta tarkentanut sitä, että vaikka olisi äitiyslomalla tai työtön tai eläkeläinen, niin jonkinlaiseen korvaukseen on oikeutettu niin kuin muiden etuuksien perusteella. Et ei se tarkoita, että jos sattuu sairastumaan tartuntatautiin, niin jäisi niin kuin täysin korvausten ulkopuolella. Plus alle 16-vuotiaat lapsetkin tarvittaisiin, ei ainoastaan heidän huoltajansa. Sekin riippuu vähän tilanteesta. Siinä on enempi tulkinnanvaraa ehkä kuin mitä nyt tällä hetkellä tuolla netissä lukee eri puolella. Tuo oli erittäin kannatettavaa, että juridinen termi eristäminen niin erotettaisiin käytännön hygieniaohjeistuksessa niin varotoimista, koska siinä saattaa tulla sitten väärinkäsityksiä ja osa ehkä siitä palautteesta, mitä nyt saadaan kaikenlaista niin sanotusta pakkotoimista eri suunnista, niin voi liittyä siihen, että on tulkittu ankarammin kuin mitä on itse asiassa lakiin kirjoitettu tai varsinkaan tarkoitettu. Okei, Outi puristelee päätään, kommentti oli ja meni. Pekka. Voisin tätä avi-asiaa vähän avata, että avilääkäreitä meillä on varmaan joku siellä paikalla. Että miten niin kuin avi näkee tehtävänsä tämän uuden lain perusteella? Tämä mun ääni kyllä täällä salissa kuuluu ilman mikrofoniakin, mutta eli mä oon tosiaan Pohjois-Suomen aluehallintovirastosta Oulusta, Hannele Havanka, ja nämä tartuntataudit on kuulunut jollakin tapaa minun tehtävärooteliin likipitäen 12 vuotta, eli sen ajan, mitä mä oon ollut ensin lääninlääkärinä ja sitten aluehallintovelilääkärinä. Ja täytyy myöntää, että tällä hetkellä minulla on hivenen epäselvä kuva siitä, muuttaako tämä lainsäädäntö minun tehtävää kuvaa muuten kuin siinä, että näiden sosiaalihuollon alaisten yksikköjen kanssa joudutaan varmaan meidän seuraavissa vallankin näissä yksityisen puolen tapaamisissa niin avaamaan tätä lainsäädäntöä, koska mä muistan erinomattaisen hyvin siinä vaiheessa, kun tehtiin näitä ohjaus- ja arviointikäyntisuunnitelmia sosiaalihuollon esimerkiksi vanhustenhuollon yksiköihin. Meillä oli terveydenhuollon ja sosiaalihuollon edustajien kanssa kova keskustelu siitä, että missä määrin tartuntatauteja ja yleensä tämmöisiä terveydenhuollon asioita otetaan näillä käyneillä huomioon, koska osalla asiantuntijoista oli se käsitys, että ei näitä tämmöisissä yksiköissä ole mitään mieltä, mitään hygieniaohjeita kysellä keltään, niin kuin ehkä olikin. Mutta että täällä mä istun tällä hetkellä kuullakseni, että mitä meidän odotetaan tekevän, koska sitä lakivalmistelua kun seurasin, niin tulin lakilausuntoon luetelleeksi tasan tarkkaan, kuinka monta aluehallintoylilääkäriä missäkin on, koska tässä on semmoiset muutokset meneillään myös meillä, että tämmöinen pyöröovioireyhtymä on iskenyt myös aluehallintoon, että lääkärit vaihtuu niin nopeasti, että munkin piti katsoa tosiaan, että onko täällä muitakin kuin meitä ei ole kuin vähän toista tusinaa kaiken kaikkiaan olemassakaan, ja tähän asti mä oon tuntenut kaikki. Koska aluehallintovirastothan lakkaa kans 2019 vuoden alussa olemasta, ja Valvirakin lakkaa, ja meistä tulee ilmeisesti kaikista tämmöinen
uusi valtion hallinto ja lupa tai lupa ja valvontavirasto, jota tällä hetkellä tehdään puolella meidän kaikkien työajasta kyllä varmaan, mutta josta meillä ei ole kellään mitään käsitystä, että minkälainen tehtävänjako siellä tulee olemaan, tuleeko tartuntatauti asiat sinne jollakin lailla. Että tässä on kyllä semmoinen muutosten mylläkkä, että mieluummin istuisin tällä kiltisti ja kuuntelisin, mitä muut puhuu. Kiitoksia. Kuulostaa, että Avera on erinomainen paikka luoda itse nyt uusia toimintamalleja uudessa organisaatiossa. Ehkä tuosta voisi jatkaa, että nimenomaan tämä puoli on varmaan se iso asia, että iso kakku on tämä ympärivuorokautisen hoidon ensinnäkin kontaktipinnan luominen ja sitten myös niiden rekistereiden tekeminen. Ja tässä aamulla, se Outi varmaan kertoo lisää, mutta aamulla pienellä porukalla vähän mietittiin, että jos olisi yhteisiä kanavia sen tiedon keräämiseen, niin se helpottaisi. Meillä on olemassa nyt tämmöisiä rymyepidemioita ja muita vastaavan tyyppisiä varmaan tarvittaisiin tiettyihin asioihin näissä. Ja näitä yritetään etsiä ja pyritään sitä avaamaan. Että olisi yksi tapa saada yhteisiä, mutta avit tulee tähän mukaan kyllä lujaa, koska teillä on se tieto näistä laitoksista. Meillä ei sitä ole. Että tämmöinen selkeä yhteistyön paikka tulee tähän kyllä nyt varmaan kesälomien jälkeen, kun vähän tiedetään, näin mä luulisin. Ja edelleen yksi sektori, mitä minun mielestä avien nimenomaan pitäisi ehkä nyt miettiä, on toi yksityinen puoli, yksityinen terveydenhuolto, koska nyt kun katson tätä porukkaa täällä näin, niin mehän ollaan kaikki niin kuin julkisen puolen ihmisiä, eli enpä tiedä, paljonko siellä tiedetään uudesta tartuntatautilaista ja mitkä ne heidän tarpeet tähän liittyen nyt olisivat. Että tätä varmaan pitää jatkopohtia. Aloitetaan näin. No niin, okei. Okay. Joo. Vajaa 5 minuuttia korkeintaan keskustelua. Joo, mulla ei ole mitään pitkää asiaa. Mä vaan Pekan esitystä komppaan siinä mielessä, että Annihan sitten jo sanoi, että nyt kun laki tuli voimaan, niin nyt sitten ruvetaan jo miettimään, että miten se uudelleen kirjoitetaan soteen sopivaksi. Mutta tämä, mitä Pekka ehdotti tässä näistä tartuntatautivastuulääkäreistä, niin se oli minusta tosi hyvä ajatus siitä, että siinä olisi sellainen, ensinnäkin, että heitä olisi vähemmän. Mä en ainakaan henkilökohtaisesti tunne meidän 21 tartuntatautivastuulääkäriä, mä tunnen vain yhden. Sirpa Räsäsen, joka on osittain myös meillä töissä, siis sairaanhoitopiirissä. Ja se on ollut todella hedelmällinen malli ihan oikeasti, että se semmoinen tiivis yhteistyö, tai se pitäisi tiivistyä näiden tartuntatautilääkäreiden kanssa, mutta se on sitten sitä tulevaisuutta. En tiedä, kuinka se tullaan kirjoittaa, mutta nyt niitä on ehdottomasti liikaa. Marjatta Kihniä. Aluehallintovirastosta kirjoittaa, sosiaalihuollon ympärivuorokautiset yksiköt ovat tehostettua palveluasumista, ei laitoksia, eli asiakkaat ovat vuokralla, rinnastettava siis kotona asumiseen. Voidaanko tällöin heitä koskevaa tietoa antaa yksikön toimesta rekistereihin? Asumisyksiköitä on jopa otettu käyttöön niin, että sijoittamiskriteerinä on ollut pelkästään tartuntataudin kantajuus, ei siis esimerkiksi ikääntymiseen liittyvä hoiva. No niin, erinomainen kysymys, johon minulla ei ole vastausta. Onko kenelläkään läsnäolijalla? Tämä oli yksi tämän tilaisuuden tarkoitus, kerätä paljon vaikeita kysymyksiä, joihin me lähdemme etsimään vastauksia. Ja terveisiä ensimmäisen ja hyvän kysymyksen esittäjälle, että me palaamme tähän. Onko Annika nyt? Kommentti. Mulla oli kommentti vaan tuohon Aviin, mutta Kanerva Marillakin oli joku kommentti. Joo. Okei, kohta. No joo, sanot. No mä sanon vaan sen verran Hannelle, että kiva, että sä oot täällä paikalla ja hyvä, että Marjatta on siellä Lapissa kuulolla kanssa. Toi kysymys oli liian vaikea meille ilman juristia vastattavaksi, että erittäin hyvä huomio. Mutta silloin kun tätä Avi-tartuntatauti
vastaavaa lääkäri nimeämisasiaa keskusteltiin, niin Aveilta tuli kova palautetta, että millä resursseilla, paljonko se tulee maksamaan. Ja silloin meidän piti perustella se sillä lailla, että ei uusia resursseja tarvita sinne, koska sinne ei haluttu laittaa uusia resursseja. Eli olemassa olevat henkilöt, jotka siellä on, jotka tekee jo tämmöisiä tartuntatauteihin liittyviä tehtäviä, niin nimetään tartuntaudesta vastaavaksi. Että näin se meni näin niin kuin hallinnollisesti, mitä se käytännössä on. Eli siis just lupahallinto ja valmiusasiat ja kaikki, mikä liittyy. Sä tiedät Hannelle paremmin, että miten realistista tämä on vai ei. Ja sitten meillä on 2 vuotta aikaa miettiä, miten jatkossa. Mutta kyllä meidän STM-osastopäällikkö Kirsi Varhilakin antoi jo yhteystietovinkin, että kyllä avien kautta kaikkein parhaiten tavoitetaan sosiaalipuolen toimintayksiköt.